Moi, mä tein tänään mun eka YouTube-video. Tänään mä oon Itävallassa. Ja tänään mä otan juoksukisan mun isän kanssa. No niin, nyt me ollaan täällä juoksukisassa. Tän talon ympäri. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hallo. Mä oon tekemässä yhdessä videossa Minecraftia ja kaikkia pelejä. Ja sä näet niitä videoita. Sitten ihan just. Mut nyt laitetaan kiinni. Mä laitan nyt tän kiinni. Heippa!